Kiitoksia ja hyvää alkuiltaa myös omasta puolestani. Mun nimeni on siis Niko Hatakka ja mä työskentelen postdokkina Birmingham-yliopistossa valtiopi- ja kansainvälisten suhteiden tutkimuksen laitoksella. Oma taustani on vahvasti Turun yliopistossa eduskuntatutkimuksen keskuksessa, jossa työskentelin hiukan yli 10 vuotta. Ja ensi kuussa mä aloitan tutkijatohtorina Helsingin valtiotieteellisessä viestinnän oppiaineessa ja itselläni on kohtalaisen poikkitieteellinen tausta, eli vaikka väittelin poliittisen historian alalta, niin omat tutkimusintressit ja metodini ovat olleet lähempänä politiikan tutkimusta ja media- ja viestinnän tutkimusta. Ja myös omat tutkimukselliset kiinnostuksen kohteet ja myös projektit, joissa olen ollut töissä, niin ne ovat vahvasti liittyneet politiikan ja median suhteisiin, erityisesti internetin ja verkkoaktivismin ja sitten tällaisen ikään kuin institutionalisoituneemman politiikan, eli esimerkiksi puolueorganisaatioiden välisiin kiemuroihin. Ja läheisin tutkimuskonteksti itselle on ollut radikaalioikeisto ja populistipuolueet Suomessa ja Euroopassa. Tämän nuorten tiedeakatemian jäsenyyden sain tuossa viime syksynä, ja onkin nyt suuri ilo suorastaan osallistua Akatemiaklubiin ensimmäistä kertaa näin esitelmöitsijän roolissa. Tälle populistisen radikaalioikeiston ja viestinnän tutkijan ajattelin pitää tämän Akatemiaklubin esitelmäni siitä, että mitä populismilla tarkoitetaan tutkimusmaailmassa ja mitä sillä sitten toisaalta tarkoitetaan julkisessa keskustelussa. Mun lähtökohtani poliittisen viestinnän tutkijana usein on se, että kielellä ja sanoilla on vinhaa voimaa. Eli sanojen käyttö ja kielen merkitysten muutokset, ne heijastelevat paitsi sitä muutosta todellisuudessa, mutta myös pitkälti sitten määrittävät sitä, että millä tavoin me pyrimme ihmisinä ymmärtämään todellisuutta ja sen muutoksia meidän ympärillämme. Ja yksi keskeisimmistä sanoista, joilla on viime vuosien aikana pyritty ymmärtämään nykypolitiikkaa ja sen muutoksia, on eittämättä ollut populismi. Ja erinäiset tällaiset maailmanpoliittisesti kipavahduttavat tapahtumat, kuten vaikka Brexit ja Trumpin presidenttiys, ne ovat saaneet tutkijoiden ja toimittajien lisäksi muutkin aikalaisanalysoijat löytämään ikään kuin näistä tapahtumista sellaisia yhteisiä nimittäjiä, joita on sitten alettu tulkita tällaisena tai globaalina populismin nousuna. Mutta sanana populismi on siitä mielenkiintoinen, että kaikki tasan tarkkaan tuntuvat tietävän, että mitä populismilla tarkoitetaan, mutta harva kuitenkaan ymmärtää sitä populismin merkityssisältöä täsmälleen samalla tavalla kuin se vierustoveri. Eli tavoitteeni tämän lyhyen esitelmän aikana on ensinnäkin yleistajuisesti, tai ainakin kohtalaisen yleistajuisesti avata, että mitä populismilla tieteessä tarkoitetaan ja miten populismia on tutkimuksellisesti lähestytty. Ja toisena tavoitteenani on sitten avata, että mitä populismilla tarkoitetaan tieteellisen keskustelun ulkopuolella, ja tulemme huomaamaan, että arkisessa kielenkäytössä nämä populismin merkitykset ovat melko erilaisia sitten verrattuna termin tieteelliseen käyttöön, joskin myös on keskeisiä yhteneväisyyksiä. On eittämätöntä, että populismi sanan käyttö yhteiskuntatieteissä on suorastaan räjähtänyt 2010-luvulla. Et siinä missä 2000-luvun alussa populismin tutkimus oli vielä kohtalaisen marginaalista hommaa, ja silloin keskityttiin ennen kaikkea latinalais-amerikkalaisen populistisen perinteen tutkimukseen sekä esimerkiksi tällaisen yhdysvaltalaisen ja venäläisen talonpoikaisaktivismin historian tutkimukseen. Ja nyt sitten 2010-luvun jälkimmäisellä puoliskolla populismista on tullut hyvinkin merkittävä teoreettis-analyyttinen termi useammalla yhteiskuntatieteen alalla, erityisesti politologiassa. Nyttemmin populismi on jo noussut jonkinlaiseen rooliin myös luonnontieteiden näkökulmasta, erityisesti tiedeviestinnän ja tieteen populaarin kuluttamisen ja sen medioitumisen johdosta. Tästä esimerkkeinä voidaan nostaa esimerkiksi erilaiset korona- ja ilmastoskeptiset liikkeet, joiden toimintaa ja joiden sitten vaikutuksia esimerkiksi ihmisten tiedekäsityksiin on jo alettu tulkita jonkinlaisena populismiin liitoksissa olevana ilmiönä. Mutta populismiin liittyvän terminologian tässä ikään kuin valtavirtaistumisessa on toisaalta ollut kyse aidosti siitä, että on tullut uusia poliittisia voimia ja niiden asema ja yhteiskunnallinen merkitys on myös vahvistunut.
mutta osittain eittämättä kyse on ollut myös tietynlaisista ilmiöllä ratsastamisesta, eli populismista on paikoin tullut tietynlainen buzzword, jota käyttämällä sitten asiaan suoranaisesti liittymättömäkin tutkimusaiheita on kätevästi voitu kehystää esimerkiksi rahoituksen saamisen tai myönteisten julkaisupäätösten toivossa. Eli aika paljon on ollut papereita, joissa on tarkasteltu ilmiötä X tai Y populismin aikakaudella. Eli tämän sanan käytön yleistymisen myötä populismi on terminä aikunut tutkimuspuolellakin aika luoviin käyttötarkoituksiin, mutta aina sitten näille populismille annetut nämä merkitykset ja tai sitten ne varsinaiset analyyttiset käyttötavat eivät ole sen populismin tutkimuksen varsinaisen kentän valtavirran näkökulmasta välttämättä olleet kauhean yhteismitallisia tai toimivia. Mutta mitä sitten varsinaiset populismin tutkijat sitten tarkoittavat puhuessaan populismista? Suurin ja merkittävin koulukunta populismin tutkimuksen kentällä on niin sanottu ideationaalinen koulukunta, joka pitää populismia joukkona tiettyjä ajatuksia ja asenteita. Ja tämän koulukunnan mukaan populismi itsessään ei ole siis tämmöinen ehyt ideologia, joka kertoisi, että miten asiat yhteiskunnassa tulisi järjestää. Ja alkuun tämän koulukunnan tutkijat puhuvatkin populismista ikään kuin tällaisena ohuena ideologiana. Eli varsinaisia ideologioita taipuisampana ajatusjoukkona, joka sitten joutuu etsimään ympärilleen tällaista vahvempaa ideologista sisältöä ollakseen elinkelpoista. Ja tästä syystä populistisia ajatuksia ja asenteita on löydettävissä niin siellä poliittisen spektrin oikeasta kuin vasemmastakin laidasta. Mutta riippumatta sitten siitä, että missä kontekstissa nämä populistiset ajatukset ilmaantuvat, niin tämän ideationaalisen koulukunnan edustajat näkevät kaikille populisteille kolme yhteistä ajatuksellista tekijää. Ja nämä kolme ajatusta ovat eliittien vastaisuus, kansakeskeisyys ja ajatus siitä, että kansan tahto tulisi nostaa sen politiikan tekemisen keskiöön. Eli esimerkiksi oikeistopopulistiset liikkeet yhdistävät näihin kolmeen ajatukseen esimerkiksi nativismia ja autoritaarisuutta, ja vastaavasti sitten vasemmistopopulistiset liikkeet nojaavat sen populisminsa lisäksi esimerkiksi jonkin sorttiseen sosialismiin tai egalitarismiin. Ja tämän ideationaalisen koulukunnan tutkimus se edustaa pääpuolisesti ehkä kovempia yhteiskuntatieteitä, ja siellä käytetään enemmän määrällisempiä menetelmiä. Esimerkiksi vertailevassa politiikan tutkimuksessa populismia on käytetty esimerkiksi luokittelun välineenä, kun tutkijoiden kiinnostus on kohdistunut esimerkiksi tiettyihin puolueperheisiin, niiden toimintatapoihin ja esimerkiksi siihen, että miksi ne menestyvät. Viestinnän tutkimuksessa puolestaan on sitten taas pyritty kehittämään tätä ajatusta populismista tällaisena niin kuin ohutsisältöisenä ideologina kehittääkseen ja niin kuin keinoja analysoida sitä, että missä määrin sitten näitä populistisia ajatuksia esiintyy erilaisissa teksteissä. Ja tätä kautta sitten on pyritty analysoimaan esimerkiksi sitä, että missä määrin populistiset ajatukset ovat julkisuudessa ajamoita yleistyneet, ketkä populistisia ajatuksia esittää, ja miten esimerkiksi viestintäympäristöt ja niiden muutokset vaikuttavat populististen ajatusten ilmaantuvuuteen. Ja sitten ollaan menty myös ihan niin kuin poliittisen psykologian alueelle, että ollaan tutkittu esimerkiksi sitä, että miten populistiselle puheelle altistuminen vaikuttaa esimerkiksi yksilöiden käsityksiin maailmasta, tai miten se vaikuttaa ihmisten äänestyskäyttäytymiseen. Eli tämä ideationaalinen koulukunta siis olettaa, että populistiset ajatukset ovat tietyllä tavalla niin kuin väestössä luonnollisia. Eli esimerkiksi populistipuolueiden menestystä tästä näkökulmasta selittää yksinkertaisesti se, että kysyntä ja tarjonta kohtaavat. Eli yksinkertaistetusti ajatellaan, että populistisesti ajattelevat kansalaiset päätyvät äänestämään ajatuksellisesti populistisia puolueita. No sitten kuitenkin osa nimenomaan tämän toisen koulukunnan tutkijoista on ollut enemmän kiinnostuneita siitä, että minkälaisten viestinnällisten prosessien kautta tällainen yhteiskunnallinen tyytymättömyys tulee kanavoituksi tällaisille toimijoille, jotka ikään kuin puhuvat oman kansansa puolesta niitä eliittejä vastaan. Eli populismin teoriaa on siis hyödynnetty laajemminkin sen ymmärtämiseksi, että miten mitkä tahansa poliittisesti merkitykselliset joukot viestinnällisesti rakentuvat ja muovautuvat. Ja tässä pyrkimyksessä on käytetty sellaista analyyttistä vipuvartta, jota tutkimuksessa on kutsuttu diskurssiteoreettiseksi tai diskursiivis-performatiiviseksi näkökulmaksi populismi. Eli tämä näkökulma
se ei tyydy kuvaamaan, että mitä populismi ajatuksellisesti on tai missä määrin populistisia ajatuksia viestitään, vaan se pikemminkin havainnollistaa, että miten hajanaisten yhteiskunnallisten vaateiden on tavallaan mahdollista niveltyä toisiinsa muodostaakseen tällaisia poliittisesti elinvoimaisia joukkoja. Eli diskurssiteorian näkökulmasta populismia voi siis pitää tällaisena kielenkäytöstä kumpuavana logiikkana, jota seuraten ikään kuin yhteiskunnalliset toimijat asettuvat edustamaan sitä omaa poliittista viiteryhmäänsä. Eli tässä tapauksessa siis populismin tällä logiikalla siis viitataan siihen diskursiiviseen prosessiin, jossa joukko toimijoita keräytyy sinne yhteisten merkitsijöiden tai poliittisten tunnusten taakse ajamaan ikään kuin yhteisenä rintamana omia poliittisia vaateitaan. Ja tämän koulukunnan edustama tutkimus on useimmiten leimallisesti laadullista ja menetelmällisesti se ponnistaa erityisesti erilaisista tekstianalyyseistä. Nytemmin uudemmassa alan tutkimuksessa on alettu sitten enemmän kiinnittää huomiota populististen viestiöiden ja heidän niin kuin ikään kuin viestintäsisältöjensä sijaan enemmän sitten huomiota siihen, että miten muut yhteiskunnan toimijat, kuten vaikkapa journalistit ja kansalaisaktivistit ja esimerkiksi mediayhtiöt ja digitaaliset alustat reagoivat sitten populististen toimijoiden viestintään. Tiivistäen voisi siis sanoa, että jos näet tutkijan puhuvan jossain populismista, niin todennäköisesti hän tarkoittaa populistisia ajatuksia, mutta sä et oikeastaan voi olla siitä ihan varma. Mut vitsit sinänsä siksi, eli vaikka populismin tutkimuksen valtavirrassa on omat niin kuin sisäiset erimielisyytensä, niin on kuitenkin löydettävissä paljon yhteisiä nimittäjiä. Ja kaikkein tärkein yhteinen nimittäjä lienee se, että populismissa sinänsä kaikkien mielestä on kyse kahden ikään kuin sovittelemattomassa konfliktissa olevan blokin välisestä vastakkainasettelusta. Ja tämä vastakkainasettelu rakentuu sitten sisä- ja ulkoryhmien ajatukselliseen rakentumiseen. Mutta mitäs merkityksiä populismisanalla sitten on julkisessa keskustelussa? Mä vastaan tähän kysymykseen esittelemällä joitain tuloksia piakkoin julkaistavasta sivuprojektista, jossa mä tutkin kollegani Juha Herkmanin kanssa populismisanalle sanomalehtijulkisuudessa annettuja merkityksiä vajaan parinkymmenen vuoden ajalta. Ja me tehtiin tällainen mittavahko määrällinen sisällön analyysi Uudenmaan tällaisessa ikään kuin Legacy-päivälehdistössä julkaistuista jutuista, joissa käytettiin sanaa populismi tai jotain sen johdannaista. Ja meillä oli maista mukana Suomi, Ruotsi, Iso-Britannia, Hollanti, Yhdysvallat ja Turkki. Ja meidän vertailussa me keskityttiin analysoimaan ennen kaikkea kolmea asiaa. Eli että mitä populismilla niissä sanomalehtijutuissa tarkoitettiin, miten tähän populistiseen asiaan tai ilmiöön siinä jutussa suhtauduttiin, ja kolmanneksi sitten sitä, että minkälaisia yhteiskunnallisia seurauksia populismilla esitettiin olevan. Ja ensinnäkin me huomasimme, että julkisessa keskustelussa on tapahtunut globaalisti samankaltainen tällainen räjähdyksenomainen kiinnostuksen lisääntyminen populismia kohtaan vuoden 2015 jälkeen. Ja huomattavaa on, että tämä lisääntynyt huomio on kohdistunut nimenomaan oikeistopopulistisiin toimijoihin. Eli populismilla on alettu yhä enemmän viitata pelkästään oikeistopopulismiin. Ja tässä ilmiössä ei ole kyse siitä, että sanomalehdistön ikään kuin se lisääntynyt uutisointi johtuisi suoraan oikeistopopulistien tai oikeistopopulististen toimijoiden sinänsä vahvistuneesta valta-asemasta. Tästä antaa osviittaa esimerkiksi se, että siinä missä oikeistopopulismin saama huomio on sanomalehdistössä noin 7-kertaistunut, niin samaan aikaan oikeistopopulististen puolueiden kannatus samalla aikavälillä on kuitenkin vain 3-kertaistunut. Eli vuoden 2015 jälkeen on havaittavissa selvää tällaista populismin hypetystä, mutta se kohdistuu nimenomaan oikeistopopulistisiin toimijoihin.
Myös huomasimme, että julkisessa keskustelussa populismilla on ikään kuin historiallisesti voitu tarkoittaa lähes mitä tahansa. Ja sitä on käytetty synonyymina esimerkiksi rasismille, epärehellisyydelle, yleiselle huonoudelle tai vaikka epäsiisteydelle. Mutta me kuitenkin havaittiin selvä trendi siitä, että kaikissa maissa populismilla viitataan yhä selkeämmin ideologisiin sisältöihin. Eli siinä, missä 2000-luvun alussa oli aika tyypillistä, että populismilla viitattiin enemmän esimerkiksi jonkinlaiseen demagogiaan tai vilpilliseen toimintaan tai jonkinlaiseen poliittiseen olkapäätaktiikkaan, niin sitten 2010-luvun loppupäässä sillä tarkoitetaan etupäässä poliittisia ajatuksia. Mutta huomattavaa kuitenkin on, että arkisessa kielenkäytössä populismilla ei tarkoiteta populistisia ajatuksia siinä merkityksessä kuin millaisina ikään kuin populismin tutkijat ymmärtävät populistiset ajatukset. Et pikemminkin julkisuudessa populismilla tupataan viittaamaan ikään kuin poliittisten liikkeiden ja niiden edustamiin kovempiin ideologisiin sisältöihin. Ja mikä on huomattavaa, että nämä ideologiset sisällöt ovat ennen kaikkea laitaoikeiston, eli radikaalioikeiston ja äärioikeiston edustamia, ja ennen kaikkea nationalistisia ja nativistisia ajatuksia. Ja tämän myötä on sitten myös lisääntynyt se, että populismia kehystetään jutuissa aiempaa kielteisempänä ilmiönä. Huomattavaa kuitenkin on, että niin oikeisto kuin vasemmistopopulismi on suhtauduttu laatulehdistössä poikkeuksetta aina hyvin kielteisesti. Samoin, että mitä lähemmäs me sitten tullaan nykypäivää, niin sitä kielteisemmin populismin nähdään niin kuin ilmiönä vaikuttavan yhteiskuntaan ja demokratiaan. Sanomalehdissä on esimerkiksi yhä yleisempää esittää, että populismi aiheuttaa esimerkiksi vihapuhetta, turvattomuutta, sitä, että poliittiset järjestelmät halvaantuu eivätkä enää toimi, ja esimerkiksi sitä, että erilaiset ääriliikkeet vahvistuvat. Eli tiivistettynä tieteessä populismilla siis viitataan joko populistisiin ajatuksiin, jotka ovat ne antielitismi, kansakeskeisyys ja kansan suvereniteetti, tai sitten populismilla viitataan poliittiseen tyyliin tai tällaiseen poliittisen ryhmänmuodostuksen diskursiiviseen logiikkaan. Ja julkisessa keskustelussa populismin merkitykset kuitenkin siis vaihtelevat sekä maittain että ajan kuluessa, eli ikään kuin ne kansalliset ajan virrassa elävät kontekstit vaikuttavat pitkälti siihen, että mitä populismilla on kulloinkin tarkoitettu ja kuinka myönteisenä tai kielteisenä ilmiönä sitä on pidetty ja millä tavoin se myös nähdään vaikuttavan yhteiskuntaan. Mutta sitten tietyt trendit näyttäytyvät hyvin samanlaisina kaikissa näissä meidän tutkimissamme maissa. Et kaikkien maiden julkisuudessa on olemassa tietynlaista tällaista populismin hypetystä, mutta oikeastaan vain vuoden 2015 jälkeen, ja valtaosa tästä julkisuuden huomiosta kohdistuu nimenomaan näihin oikeistopopulistisiin toimijoihin. Ja mitä tärkeintä, populismi nähdään julkisessa keskustelussa olevan yhä vaarallisempi ilmiö, jota tulisi yhteiskunnassa ikään kuin eri tavoin pyrkiä patoamaan tai estämään. Ja tämä itsessään on ennen kaikkea toimittajille, mutta myös niin kuin populismisanaa väärinkäyttäville tutkijoille itsereflektion paikka. On meinaan kohtalaisen ongelmallista, että jos kaikkia kansan nimissä toimivia liikkeitä pidetään lähtökohtaisesti yhteiskunnallisesti vaarallisina tai arveluttavina. Ja samoin me saatamme legitimoida aidosti vaarallisia poliittisia liikkeitä ja niiden vaateita, jos ne kehystetään ensisijaisesti populismina, eikä esimerkiksi rasismina tai nativismina. Eli ennen kaikkea ehkä kaipaisin sitä, että jos vaikkapa toimittaja tai tutkija haluaa kuvata jotain ilmiötä populistisena, niin kannattaisi tarkkaan miettiä, mitä ensinnäkin tarkoittaa, ja toiseksi, että olisiko kenties olemassa kuitenkin joku toinen synonyymi, joka olisi sopivampi siihen omaan käyttötarkoitukseen. Kiitos mielenkiinnosta.